Joo, lähetään jatkaa. Ja näin, hetkinen. Olen viimeksi lopettanut silleen. Silleen lopettanut. Pistin vaan paussin. More or less. Jatketaan. Tänne lähtee. Let's go. Moi, Giggle. Hi. Hi. I'm a sport man. Nani? Looks like a man made, no? Aivan niin justiinsa. Okei, no sen mä voin tehdä kohta. Ei ihan vielä. Se ei ollutkaan se, mikä täällä piti ottaa. Onko tuolla korokki piilossa? Nyt tuli niin sen näköinen alue. Kudyppi! Kaattimet ei ole. Otetaankin viita kanssa, missä se oli. Hello? Oliko sulle? Great the Fairy. Toren, hei! Moi! Did you give the Great Fairy an offering? Of course! Of course I did. Nicely done. All right, thank you. Looks like asking you was a good call after all. Yo, se rimmas. Good call after all. So that means you met the Great Fairy, huh? Man, I'm so jealous. At least you got to meet her, and that means technically I got to make an offering to the Great Fairy, niin? Ja siis, sähän voit itsekin mennä nyt sinne. I can't thank you enough for getting you something. Oh, right! No, I don't think so. Wait, what? You aren't trying to tell me you want a reward, are you? You got to see a great fairy thanks to my tip, didn't you? And now you're asking for more. And appear... Won't you appear before me? Seriously? Selvä. Selvä homma. No questi saatiin päätökseni, se on pääasia. Onko täällä Beetle tai muuta tehtävää? Sulla ei oo questiä. Beetleä ei kyllä näy, eikä näy kyllä ketään muitakaan. Enää kassia, enää kaupustelijoita, ei saakeli vielä. Täällä on nyt hiljaisempi hetki. Voisinko mä äkkiä ehkä jotain äpöstettävää tehdä? Voisihan mä. Moro, mä tulin takas. Moikka sun. Katsotaan mitä mulla on ruokkia, mitä mä voisin tehdä. Stamina. Staminahan se oli, jota mä tarvitsen. Niitä kaiken varalta tehdä lisää. Oho! Okei, no ihan hanko. Fuck. Oho! Okei, kyllä mä saan jo pikkusen lisää noistakin. Vähän se aina jänskettää noita eliksiirejä tehdä, koska ikään tiedä, että milloin tapahtuu se kauhean mahdollinen, että menee pieleen, ettei tullut yhtään mitään. Jännittää. Nice. Alright. Onks tätä vielä yksi tommonen, niin eiköhän siitä aika hyvä pitäisi tulla. I hope so. Ketto. Oi. Ei huono ollenkaan. Pikemminkin aika perhana hyvä. Kokeillas noita. Nice. Joten... Tehdään kalasu. Oho! No todellakin oho. Nois! Oi. Ai että, herkullisen näköinen. Siltä Mike the Bananas, kun näitä kertaa on. Nice! Toki kahtoo toi kaveri tuossa vieressä, että aika hyvää kyllä tulee. Ei siinä mitään. Nice! Herra jestas. Se on oikein hyvä paikka lopettaa. Otetaan tuolta vielä noin. Wildberries. Peel! Oi oi oi! Rannamilla. Oliko? Tiu! Wow! Wow! Warm and fuzzy. Heat resistance.
electric resistance. Eipä vaan muuta tarvitse. Bye bye. Sitten, what next? Kahvia ehkä hakee lisää. Sitä tarvii lisää. The clothes shop fashion passion has a secret entrance where only members can get in. To gain entrance you need a secret password known only to members. It seems that once you give the wrong password you won't be able to try again for an entire day. Okei. Okay. Rupesin miettimään, että tossa oli... jotain vähän samoja kirjaimia, alakukirjaimia, mitä on tota, niin jotain tämmöisiä muitakin, niin kuin Secret S-alako, Geruto taisi olla G siellä, ja Secret Geruto, ja olisiko C vielä Club, ja sitten pitää ehkä oikea logo, en muista, saattoi olla. No, mutta viedään tuo nyt ihan ekaan. Where do we go? Mä luulin, että joskus kun mä tein sitä Wind Waker-sarjaa, ja siitäkin on niin kuin vuosia ja vuosia jo. Mä luulin, että siinä oli niin kuin paljon semmoista ylimääräistä derppailua ylimääräistä sillä lailla, että ei päätarinassa liikkunut, vaan teki sivujuttuja. Niin mä luulin, että siinä niitä oli paljon. Oh dear little I knew. Otetaan muutamia herkkuja täältä mukaan, kun täällä on mahdollista niitä kerätä tuosta noin vaan. Come along, crap. Oh crap. Plus-nuolia todennäköisesti myöskin hommataan täältä. Hey, wait! Yeah. What is it? Oh, hey, mister. You got a weird first face. Am I Leon? Hi, Leon? Never met one of those before. Okay. If you're Hi, Leon, that means you came from really far away, right? Yep. You didn't happen to see my mom, May, on the way here, did you? Nay. Ever since the water monster went crazy, mom hasn't come home. Whoa! Eli... aika pörhänän kauan ollut liikenteessä. I bet she'll come home sooner or later. Hopefully sooner. So I am catching frogs and selling them to earn money for our family. Just until mom comes home. Frogging? Yep. Since mom hasn't come back from fishing yet. I bet I've been catching hot-footed frogs and selling them to earn some money for our family. You were just pitying me, weren't you? You felt sorry for me, didn't you? No. Donate some hot-footed frogs. You can find them easily on rainy days. Five frogs should be enough. Got it? I hate frogs! I don't like the frogs! Mut joo. Hot-footed frogs. Täällä ei ollut nuolia, ikävä kyllä. Missäs ne oli? Onko ne tuolla? Naarin? Ehkä täällä, mutta joo, niillä ei ole vaan tänne tullut nuolia vieläkään uusia. God damn it! Restock, please! Oliko se sinä? Was it you? I did it! Tough you! Ai! That's tense. Did you perhaps defeat that Rhinox by Rally's Bond? Onko mä näin kauan haissusle? Yes. What? You really did? I can't. Wow! Wow! Thank you, really. Okay. It's a whole other league. Okay. Silver piece tänne taskuun pohjalle. The hell? No. I really want to get strong. Harry Scooter! Otetaan nää Sneak River Snails. Can't hide from me, snail. All right. Mikä huokailuttaa miestä? Well, it's always nice to have a visitor here. Thank you for joining to the fair, surrounded me. Wait a moment, you. Your link, the proprietor who followed me led me about to join his grenade 100 years ago. Only to be destroyed by the calamity again. I thought I could never forget that face. I should know.
Vitsi, mikä ääni. Joo. Link! I have retired from my role as a priest. I am now living my life as free from the material concerns of this world. However, ever since I retired, each day's more boring than the last. Spending the day after day in idleness, only to pass from this one to. Link, I am sure you are well aware that afterlife lays claim to all. Yeah. If during your travels you met any engaged couples, I would like you to introduce them to me. Okay. That's interesting. Se ei ole questi vielä, mutta ehkä se joskus voi muuttua questiksi. Tai sitten joku ehtii ja nyt me tiedetään, että täällä on semmoinen, kenelle voi mennä juttelemaan. Hei Sidon. Moi Sidon. No, ainakin mä haluan tuon käydä kokkeille. Joten, eri rompet. Rustet. Eri kledit. Niin ja se yksi halus tuolla sen jonkun perhana potionitaa vastaava, että se päästään mut tuonne shrineen. Voi saakeliet. Sekin siellä ottaa, pitää vaan tutustua myöhemmin ehkä tarkemmin vielä, että onko se joku tietty resepti, mikä pitää etsiä jostakin, oliko se mulla tiedossa, sanooko se, mitä se tarvitti. What's the deal, jo? Sitten myöskin käy aktivoimassa jossain välissä noita heart containereita lisää ja sitten stamina wesseleitä, kyllä. Se voi. Savuttaa sit. Savuttaa ottaa sinuakin. Okei, ei mitään muuta. Niin, mä hoksasin, että tässähän oli yksi aare, mutta en ole koskaan varmaan ottanut tätä. Silvon rupii satanen taskun puhella, että hei, lähti vaikka kuinka monesti ohi kävin. Hörppadörp editoi sen vasta hoksasi, että ei hitto, tässä on aareja. Siitäkin on useampi viikko. No, ei se mitään. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. You know? Ai jaa, sieltä tulee vielä neljäs. Kept you waiting, huh? Olisiko teillä joku rallatus tai vastaava? Hey you guys, are you in love? Well, when I'm all grown up, I will be. I'll go to Miss Ashai's class and I'll become in love and I'll get married, okay? Unmarried but teaches her class on WoW. I wonder what unmarried means. But I really like berries and those are really sweet. I don't know if I can handle something sweeter than that. Ehkä se on joku semmonen, että yöllä vaan kokoontuu sinne porukka, että muuten sinne nyt ei tiedä. Saattaa olla joku tämmönen. Voi että, kun mä haluaisin tämän kyllä selvittää. Jules, verre. The accessories are there. Guardian resist, cold resistance, heat resistance, shock, swim speed up, vielä tossakin, okei. Okay. Ja sitten vaan ihan amber. Tell me your secrets, Kara. Vasak. You're alive, Sim. How about I tell you one of the owner's secrets? Tell me. Okay. If she gets cold. Eh? Well, that's not really... Vasak. Anyway... I got things to sell, do I? Do I have things to sell? Luminoustoneista saa kuitenkin 70 yksittäisen.
That's good. Oi. No, noita mä voisin myö vaikka sen 5 tässä ootellessa, niin saa vähän sen lisää lassia, joka ei pitää hättää vielä sen suhteen olekaan. Vaikka muutakin 5, whatever. Tykkään, että minulla on massia taskussa. Kukaan ei oikeasti tykkää siitä. Come forth. Be honest. Haluan odottaa, että tulee yö ja selvittää, että olisiko sitten sillä mysteerillä jotakin ratkaisua tulossa. Mutta tässä samalla kun oottelee, niin voi ohjaimen laskea alas ja käydä hakemassa kahvia. Ja sitten jatkaa ja kokeilla, että olisiko onni matkassa. Joo, ja se ei siinä ootella. Millä salasanalla teille pääsee sinne sisälle? No, salasana on salasana. That's unique. Olisiko täällä joku? Joka tietää salaisuuden. Just maybe. Mitä? The Noble Canteen. TNC. Perhaps. Hello. Azak. Alien vai, huh? Not for young vai. Noble Pursuit. Ah. Actually. What did you say? Pocus collapsed? No, aivan, sä tunnet hänet. Ahaa, tällä aika se tapahtuu. You know what without eyes. There's a eyes at the eyes house, but my legs aren't the best shape for holding eyes. Should I get it for you? Ooh. North of town. She heads to bed quite early. If you plan to go, you'll need to get there while it's bright out. I can't let that stand. If you bring the eyes to the entrance to the ruins between town and the ice house, I can take it from there. Okay. Moro. Suvasuvasu. Okay. Hello, Britain. I'm over 100, actually. Have a drink together. No, I am actually over 100, believe it or not. Mä oon vaan nukkunut melko kauan. Jules. How can you tell? Shh. Shut up. Just a little secret between us, Hailey and Vi, right? Jules, please. God damn bastard. I don't like girls twice my height. What's he mean by that? I'm only 8 feet tall. What the bastard. Bastard. Miksi onkin joillakin omat preferenssit? It happens. Hello. Okay. Isn't that crazy, isn't it? I'm really interested. The password is... Wait a second. You! Did you really think we wouldn't see you standing there listening to our conversation? Go away. No, God damn it. Please, I want to know. Onko mä... tuolla tavallaan toisessa kämpässä salaa kuunnella teitä. Oisko se keino, koska siellä oli tommoset verkot. Aivan, wait. Hailey and Vi earlier anyway. Just hurry up and tell us the password, Jaido. Password. Gerudo Secret Club. Fucking knew it! Gerudo Secret Club. Mä olin niin varma, että se on joku tommonen.
GSC ja tommonen. Okei. Okay. Who knows? Okei. Okay. Gotcha! Gotcha! Sitten missä se oli? Gerudo Secret Club. God damn, että se oli loppujen lopuksi hyvinkin ekstremeä simppeli, kun mietti. Gerudo. Secret. Club. All right. You can come in. Yes. Yes. What is this? Kettä. What's the deal? Varusteita. Haven't seen your face around here before. Looks like we've got ourselves a rare visitor. Suspicious mind, so mind you won't... So maybe you don't ask too many questions, and I won't either. Here now, so thanks for your patronage. Okay. Oh! Extreme paljon erilaisia varusteita. Hell yeah! Ooh, what is this? That's a special one made using luminous stone. If you're interested, you'll need to trade me the materials. Oh, and there's a handling fee too. Okay. Radiant shirt. Okei. Mitähän nää käytännössä tekee? That's thing. Heat resistance. Desert Vows. Vitsi, nää on jotkut kyllä siistin näköisiä. Power of ice to make hot climates more tolerable. Ehdottomasti mä enää haluan. Sure. Tiedän miksi sinä näitä ostat, mutta little vibe. Whatever. You do you. Anna tänne näin. Give it to me. 4444 oli hetki aika. That's funny. Be sure to take good care of them. Oh, I will. Tämä on mua vähän hämmentä, että voinko mä näitä käyttää ehkä käytännössä miten. Jos mä haluan vapaapainijaksi, niin ehkä sitten, mutta I don't know. Savasavab. Elsewhere it might be Savotta or Savak, but here it's always Savasavab. I should be going. Your secret is safe with me. And your secret is safe with me. How about that? Vitsin outo. Where do I need this? Oh. Joo. Otetaan nyt nämäkin, kun ne siinä kerta on. Sarkasasasasasas. Savotta. Joo. Heippa. Sain mähäsen uusia varusteita, mutta muuten kyllä ihan yksi iso mysteeri tää alue. Saankohan mä kulkea täällä tossa toisessa armorissa, koska en tiedä. Jos saa, niin olisi ihan siisti. Mikäli ei, niin no can do. Sitten se halusi, että mä menen hakemaan sitä. Oliko se Shrine Quest? Ihan se taisi olla. The perfect drink. Like a glove. Huomenta. Seeing is really indeed. Actually. Really? I see well if Furfosa wants ice, then you should bring her some. You're permitted to take. You've taken the heat into account, right? If you move too slowly, the ice will surely melt. Has no use for water. Okay. Indeed. Vaikka nopeaa liikkumista te haluatte, no...
Ei, siinä ruvetaan liikkuun nopea. Sitten sä haluat, että mä menen... Jep, just, let's go. Ja sitten vielä vähän ehkä todennäköisesti nopeutetaan tälle. Sandboots. Yes. Jep. Näin sitä mennä. Ja tarvittaessa laitetaan vaikka erilainen maski. I hope it works. Fuck off. Sulla on ekstreme nopeasti at the moment. Oh no. Nyt ei voi linkki mitään, nyt ei vaan voi mitään. Nyt on otettava sitä damagea vastaan, mutta ei ole aikaa. God damn gets. Missä sä täällä oot? Hey, over here, this way, bring over the eyes, I'm coming. Häh? Miksi sä se siihen jätit? What the fuck? None of the fuck, Link. Miksi sä se siihen jätit? You're... Well, whatever. I don't care who you are as long as you get my eyes. Niin? Eyes is good shape, sorry. Ultimate noble pursuit. Tell her that I made the best one ever and I got it waiting for her. Niin? Knowing her, she'll probably come running when she hears that there is an amazing drink with her name on it. Oh. Yes. Herra jee, mikä haaste. I don't care whatever you are. Hämmentävä yhdistelmä kaikkiahan me ollaan kyllä edes. Sinne vaan. Oh my goodness. Tuo nopeus, Linkki. Tuo heitonmoinen nopeus. That's so freaking cool. Okay. I get it. Meneekö kaupunki, mutta ei se mitään. Sinne vaan. Oliko se tässä nurkan takana? Vissiinkin. Oisiko sä tässä jossakin? Siellä, yes. Pääsin vielä perille ennen kuin aika loppui tuosta speed upista, niin sai parhaiten sen käytettyä tähän questiin. Hello, I did it. I can't take it anymore. Actually. Noni. Drink for me. Äkkiä siellä on sulle kuule. Battery keeps you going. Noble Pursuit versio. The best ever. Niin? I'm gone. Ihan jaksaa liikahtaa siinä vaiheessa. Hashtag alkoholiongelma. Indeed. Avaa tänne se. Perfect drink complete. Mä päästään tämäkin shrine hoitan tästä samantien.